No niin, terve taas kaikille. Nyt ollaan taas uutta mappia farmis ja... Niin. Katsotaan mitä tässä tuloo. Tästä easy. Ja Hackenstead. Jep. Tästä sitten rupeaa tulemaan oikein let's playtä. Tästä mapista. Ja... tästä jutusta, niin... ja... niin. Katsotaan nyt, mihin... minkälainen tässä tulos sitten... ajan mitta. Mut myyrä ensin ainakin nämä. Sitten mä pistän... ymmurikuskin näitä töihin. Odottakaapas hetki. Odottakaapas hetki. No niin, nyt on taas keskitytään vähän tällaisia paremmin. Mitäköhän tästä tehtäis? Voidaan ainakin ensimmäiseksi toi yksi pelto tai no. Täällä viemässä on vähän viljaa ens. Täällä on ehkä viemässä rypsiä. Ja siis täällä on rypsi. Ja tuolla on rypsi. Eli haetaan sieltä rypsiä. Ja... niin. Tätä videota... mä en nyt uppaa ihan niin hyvällä laadulla, mitä... yleensä en niitä upannut, koska kello on joku minkä illalla 16.9. Niin. Niin. En niin ole niin hyvällä laadulla upi. Mutta kumminkin. Tuo on nyt edes jonkun sorttista gameplaytä. Tästä nyt varmaan tulosta aika lailla sellainen pitkä video, koska listastila on täynnä. Niin tästä tulee sitten sellainen tämä on periaatteessa spesiaali ykkösosa, että niinku tehdään tulee vähän pitempi video ja niin. Sitten varmaan toinen osa tulee joko minestä tai farmista kans. Mut niinku tää on nyt tällainen eka osa. Et, niin. En tiedä mitä tässä spesiaalisella tuloo. Katsotaan nyt. Ja välillä saattaa kuulla tuollaista surinaa, niin ei kannata ihmetellä, koska se on vaan tää ratti, mikä mulla on käytössä. Just tuollaista kuin äsken kuuluu. Ja nyt... niin, jos toi vinkuminen tai suriseminen tai mikä toi on, kumminkin tollanen ääni. Yritetään kerätä rahat tohon... ruohonleikkausvälineisiin ja... ja... tosin... tää peli on Titanium Edition. Ja sitten mulla on tässä toi... tällä hetkellä toi Ursaattoni käytös kans. Et... niin... saa tää uutta tulla ostamaan. Tai Ursus tässä... jossakin vaiheessa tästä sitten ostaa. Ehkä toinen osa tästä sitten on tästä spesiaalista sellainen, että... niin, en tiedä. En tiedä mikä tulee spesiaali osa kakkoseen. Mutta eikö siistiä varmaan sinne tuloa. Ja 20 000 tilaa ja spesiaali voi laittaa ehdotuksia, mitä mä tekisin, koska...
Mulla ei ole tosiaan mitään ideoita näihin spesiaaleihin, että mä vaan teen jotakin niihin. Ja kommentoikaa nyt ihmeessä näihin videoihin, että helpompi niiden pohjalta näitä videoita tehdä sellaisen, missä katsojat tykkää, kun et lähtee vaan ilman mitään niin kommentteja tekemään. Et kommentoikaa, please. Koska sitten tästä videoita, josta huomattavan paljon helpompaa, kun tietää minkälaista materiaalia katsojat haluaa. Oli tarkoitus, jos on tehdä 15 tilaa spesiaaliksi vlogi, mutta en mä sitten jaksanut ruveta sellaista väsäämään, niin tehdään nyt farmivideo. Tää tällä pitempi. Mä uskon, että kumpikin spesiaali olisi saattaa tulla farmista. Mutta tämän ensimmäisen spesiaalin osa mä opin varmaan tänä päivänä. Saattaa tulla vaan aika myöhään, mutta kumminkin. Joo. Se seuraava varmaan tulee huomenna. Ja... Tai no, jos näitä oikein paljon jälkeenpäin katsoo, niin saattaa kuulostaa aika tyhmältä tuo tänään ja huomenna ja näin. Mutta kumminkin. Ja päivä on keskiviikko 4. kesäkuuta. Koska tätä kuvataan, että... Niin. Tää ei välttämättä vaan kerkeä katoa YouTubeen oikeahan aikaa, että... Paitsi jos tietysti huonommalla laadulla oppii, mutta... Niin. Renderöinnissä kun menee se oma aikansa. Yeah. Jos ihmettelee, että missä toi rapina kuuluu, niin mä tein yhtä juttu tästä taustatasolla. En tiedä kuinka hyvin kuuluu, mutta kun mä viime videos kysyin, että kuinka monella on oikeasti maatila, että itsellä ainakin on perunatila jonkun verran jo. Niin, kommentoikaa ihmeessä siinäkin, että onko teillä maatila kotona. Ja se siinäkin voitaa laittaa, että mitä maataloutta on, että onko karjatilaa tai viljatilaa tai vaikka rehutila tai... No mitä nyt yleensä onkaan noja? Mitä maataloushöskiä? Ja siitäkin voi tietysti laittaa kommentteihin, että mitä ruvetaan tekemään täällä. Että mä en tossa ajattelin, että voitais ruveta ehkä heinätilaa pyörittää. Ja... Niin.
Mä en melkein jo tiedä, mitä tehdään siinä spesiaalin kakkososas. Meidän toista tilaa ja spesiaalin kakkososas. Näette sitten, kun sä joskus saa rautittua YouTubeen. Tällainen mission juttu tai tollanen tuli tos. Varmaan kaikki sen nyt tiesi, mutta kumminkin. Ehdottakaa tietysti, että mitä näissä videoissa tehdään ja näin. En tiedä sanoa, onko jo, mutta... Kommentoikaa, mitä välisarjaa haluaisitte nähdä lisää ja mitä uusia pelisarjoja haluaisitte ja ihan sama mitä kommentoitte. Ja tosin kesällä mä oon alkanut, niin nyt niin osaa Suomea. Tai täällä kaikkea mä oon alkanut kumminkin kesäloma. Ainakin uskoisin, niin voitte kommentteihin laittaa kesäsuunnitelmista vai onko eri sellaisia. Ja... Niin. Se voitte sellaisestakin, jossa kommentoida, että niin mitä koneita tänne ostetaan tänne peliin. Out of the depth. Myydään toi pois tosin kun äitiä ala aina pois ja sitten saa kaiken ottaa. Sitten saa sen koko 200 000 kerralla sitten jos tarvittaa joskus vähän enemmän lainaa kerralla tässä pelissä. Pitäisköhän golfauto käydä hakees satamassa, niin silläkin voisi ajella. En tiedä. Taisi. Ymmärrät vielä jotenkin.
harmittaa jo muuten. Tässä on se huono puoli, että kun tämä ajaa striimi, niin ei pysty kysyä niin katsojilta suoraan palautetta, että mitä tässä ruvetaan tekemään. Otetaanko tää poimari koski tos puu ja sitten... Ois ostaa vähän isommat noin luokkari ja kylvinkoneen ja... Tai no en mä tiedä tarviiko niitä nyt niin paljon isompia, mutta... Olisi se tietysti ihan hyvä aina olla vähän isompi. Ainakin lautasmuokkari varmaan voisi ostaa. Se on hyvä Amazon. Meillä toi hiirimatto koko ajan pitkä tästä pöydältä. No joo, ne käsikin taas tähän liittyy. Ei mitenkään. Joo, mutta tuskinpa se ketään haittaa. Sinä niin väritkö he vaan parkkiin. Tuossa näköjään alkistu tommonen pieni hiljemmän tauko, mutta... Joo. Ihan vaikea tosi keksiä koko ajan jätkissä nyt. Hyvä, mutta eikö se vielä keksiä tos spesiaalia aika. Tästä mutta ne jakajilla on nämä maantilaa, niin voittaa siitä kertoa, että minkälaisia koneita on, minkä merkkisiä. Paljonkohan mun pitää olla vastaista, toisaalta näytön. Yritän noin, että se on lähemmäs 1,5 tuntia. Spesiaali. Ehkä. Ainakin tunti. Yritän saada tätä spesiaali, mitä sen tehtiin. Mutta tässä
yleensä Farming Simulatorin niin, tutorialis, niin on aika mielenkiintoinen juttu. Koska se on niinku laatusmuokkari, jolla se pelko pitäisi niinku muokata. Ja sen tutorialin nimi on, että Cultivation, eli kultivointi. Että niin. Joo. Järpäs taas toi toinen raktori. Itse asiassa nyt tuli mieleen mitä tehdä. Nopeaa kylvää. Rypsää kylvää tähän. Ja sitten astana pienpaa. Hyvä. Siinä se vetää. Aha. Sitten ruvetaan itse ajelemaan tällä vähän viljaa. Viljaa ajelemaan ruvetaan vähän tonne myyntipaikalle ja mitäköhän vielä? En tiedä. Mä ehkä ihan tunnin videota tästä teen, mutta kumminkin. Näitä videoita rupeaa tulemaan niinku täältä paikasta. Tää äärestä on laaja. Pyntöarvot, että en tiedä. Ja
sieltä ja... Joo. Täysin. Niin. Tosiaan tuli tosta vireästä tosta tilajasta. Tää kanava kumminkaan aika nopea kasvaa siihen verrattuna kuinka paljon kuinka vähän videoita on kumminkin tehty. Et, niin. Sitten varmaan pian noita äänestysvideoita jossakin vaiheessa olemaan niinku ihan niinku oikeitakin äänestysvideoita, että ja muita. En tiedä mitä kaikkia. Aureusvideotakin varmaan talvella tuloo ehkä. Näkö sitten. Ja kaikkia tuloo. Näin ja... Joo. Ensimmäisenä varmaan hankitaan vähän isompi puimuri kuin toi. On vähän turhan pieni. Otetaan tuolta kaikki laina mitä pystyy tähän ja... Täältä näinkin mennään kauppahan. Kursuksia tosin tarvittiinkin kun... Uimori. Saakohan noista 50 000? Ei, eli... Ei mut ku... Pidähän niitä kumminkin... Niitä viljoja ajatella vielä. Sitä voit suojaa sinne, se on aina vähän pienemmän varausta. Sitä varmaan seuraavaksi päivitään vähän... ehkä raptori. Poistaa ehkä toi yks ursus. Sitten kun rahaa riittää, niin toki kaikista suurinkaan sen puimuri, mutta ei ainakaan vielä toistaiseksi. Nyt päivitetään nämä koneet ensin. Ja sitten ruvetaan miettimään vasta noita muita. Että joo. Tarpeen varmaan vaan lähes tunnin mittaan tää video kohta.
tehnyt sellainen tunnin video tässä ekasta osasta ja sitten tehdään jonkun pitoinen toinen osa tästä. Tosin mä varmaan jo, sulla on tätä hokerikkoa kattoon, niin varmaan siinä vaiheessa olet tekee sitä osa kakkosta tästä spesiaalista. Et riippuu vähän. En ole tosi ihan varma, että kerkeekö tää tämän päivän puolella. Mutta kumminkin. Kyllä mä uskoos. Oho, mennään mennä päin puita. Ja se tässä vaan mennä vähän kauemmaa. Aina uppiin näissä farmivideoissa, kun niissä tulee niin pitkiä. Kun näissä ei oikein kerkeä kunnolla tehdä mitään, kun se on jo lähemmäs tuntia. Niin siinä sitten menee se 3-4 tuntia uppia aina. Se 4 tuntia siinä ainakin menee, aina, kun se on YouTubessa, jos sillä laadulla, mitä mä yleensä. Millä mä oon yleensä niitä oppinut, niin rupeaa oppimahan, niin siinä menee ikä ja terveys ennen kuin valmista. Et, niin. Laskee kumminkin tähän videoon vähän laatua, niin sitten ainakin niin saa tarpeeksi ja sitten se ainakin aika äkkiä YouTubessa, kun ei sitä laita 1080p:nä. Ei 720p ihan riittää. Ja mä oon muutenkin vähän miettinyt, että vois ruveta näitä farmivideota uppi niin 720p:nä. Sitten mä sitä aloin 60p:nä tosiaan. Jotta sitten ei ainakaan ole liian korkea laatu, että sen takia menisi koko päivä kuukkoisen. Mutta joo, se on lasta tosin. Se on sitten tiedotusasia tää farming simulaattoreihin tulevaisuuteen. Historian tosin kuin tulevaisuuteen. Minä mennä sanot vähän sekaisin, kun on jo puhunut sen verran paljon. Jep. Oho. Tässä ei kyllä oikein ole mitään. Ei oikein tehty mitään muuta, se on järkevää. Kun niin toi pelto puitu. Mitäköhän mammu tässä äsken sanoi? Mennään taas niin hyvin. Yeah. No joo.
just tuota perinteiset tekovideota, niin sitä kun on jonkun verran puhunut, niin rupeaa menemään vähän aiheekin sekaisin jo enemmän ja ties mitä. Voisi tallentaa tähän äsken. Joo. Ja varmaan olemaan sellainen sopivampi tunnen tää video, että tosin katsotaan nyt. Muuten sellainen juttu tähän videohon liittyen, että käykää katsoa sellainen kanava kuin suomalaisia pelivit. Mä en voi laittaa tonne kuvauksiin siitä linkin ja niin videokuvauksen linkin ja siis siellä on oikeesti ihan siis niinku todella hyviä pelivideoita. Et suosittelen katsomaan sen kanavan, koska ne on oikeesti ihan hyviä. Siis ne on oikeesti ihan todella hyviä pelivideoita siellä kanavalla. Siellä on Eurotrukista ja Farmista ja SimCitystä ja SimCitystä. En mä tiedä kuinka se pitäisi sanoa, mutta kumminkin. Niin videota niin suosittelen katsomaan sitä kanavaa. Älkää edes katsoa sen kanavan, että niin. Tää pieni ilmoitusasia tähän väliin. Et, niin. Suosittelen katsomaan sen kanavan. Saattaa tulla linkki tähän videohonkin. No näin jonnekin. Kumminkin. Jep. Mä varmaan vien tän videokuorman ja oikeastaan laitan ton joko kylmämähän tuolla peltoa, niin ei lähde tosi tää kultivaattori tehdä peltia varten, että voi joka kerta, jos maatoimintaa sitä erikseensä hakee, niin niin. Sen takia. Ja sitten
Sitten kanavan tulevaisuudesta kanssa sen verran, että Skirekin on simulaattori, saattaa tulla takaisin pitemmän kauan jälkeen. Se ei ole tosi ihan varmaa. Kyllä mä uskon, että siitäkin rupeaa nyt tämän videon tulemaan jonkun verran. Tai jos ei jää videos, niin videota, niin sitten ainakin striimejä tulee siitä. Kun vaan ensin saa tuohon striimaamiseen vähän enemmän perehdyttyä, niin sitten siinä vaiheessa viimeistä. Että tästäkin ilmoitus asiaa. Ja sitten mä en tajua, että miksi nää kärryt aina kippaantuu samalle puolelle. Joo. Joo. Teleportoidaan näitä ne farmin pihalle noin kaikki tavarat. Ja sit tosta alkoi vasta isompi pöytä. Tollanen. Kuinka isompi toi jo. Sitten pystyt kakkonen. Tää on puolta halvempi tää Deutsin. Aika paljonkin halvempi. No ei oo itse asiassa kyllä paljonkaan halvempi. Vähän. Kannattaa siis ostaa se. Joo. Tää itse asiassa hakee pari golfautoa tuolta. Parista paikasta. Mä en nimittäin tiedä, mistä niitä löytää. Verran tosi hakee tähän videon loppuun vielä sellaiset, niin... Ja lopetellaan sitten tää video ja... Tää oli tosin tuon 14 tilaa spesiaali ensimmäinen osa, että... Toinen osa varmaan tulee huomenna. Ai niin, joo, tässäkin on nää konehallit. Tosin, voitte kommentteihin laittaa siitäkin, jos ruvettais vaikka jotakin... Jos ostettais vaikka jotakin eläimiä. Lehmiä, kanoja, lampaita. Lampaista mä en nyt tee, tai lampaita, ei mielellään sitä lampaita, koska mä en oikein itse tykkää sitä villan kuljettamisesta, koska se on aika lakista hommaa. Jäätelun tavalla. Täällä on ensimmäinen golfauto. Jos näihin ei pysty teleportata, jep. Joo. Tosin verrattain haetaan nyt näitä pari tonne farmin tallille, niin vasta näillä. Voisitte näillä aina ajella sitten huviksensa, että sellaista.
Ja Horror Trekkiä alkaa tulemaan lisää sitten, kun hän kerkiää. Tästä lähtee nämä farmivideot tosin tulo upittu niin se 120 päivä, kun nämä on ollut tähän asti 1080 videota. Niin. Ihan vaan sen takia, että sä ennen saa olla pienempaa YouTubeen. Niin sen takia upitutahan niin vähän pienemmällä resoluutiolla, mutta niin. Minä ja tällainen tosiaan rupi. Mut minä ja tällainen nää niin tuloo sitten ihan normaalisti 1080p:nä paitsi jos ne rupii olemaan lähempänä tuntia ne jaksot. Et silloin minä se tuloo niin ja näistä niin sitten ihan 720p videot. Niin. Niin. Älä nyt tai no, ei ole se edes ajanut eteen. Et joo. Sieltä mennään forttikuskit tuolla kylkehän koko ajan. Joo, töyttiä taas ajoneuvos. Oho, mikä se noin kiinni jäi? No. No, mä vähän ajattelin jo, että ei voi olla näin ongelmallista yhden golfauton irrottamisen kanssa. Tää rupeaa kyllä mä pian tunnin verran pituureltansa. Ja tässä osas varmaan puidahan toi peltoja jotakin. Joo. Sitten käydään tätä vaan tässä ympäri. Tonne tosiaan ei kannata ajaa tänne, koska tää jää siihen jumiin aika herkästä. Joo, ja se on me siellä saa ihan hyvin. Ja niin, lyhyttyä. Tähän olla myös. Niin no joo. Laitan nyt kentältä vielä toi golf-auto ja sitten vaan mun pitää oman osa. Siinä joo. Niin. Sitten vaan ne uppivan nettiin. Ei siinä ympyrää, mä asetan 120 ja sitten uppia.
nettiin tai YouTubeen tai miksikään sitä nyt yleensä sanotahankaan. Ja että ei tota tietä vaan, eikö siis tästä kääntää oikealle tuosta vasemmalle ja sitten jos seuraava tietä oikealle ja ajatellaan, että se ei päähän asti, niin pääsee nopeiten tonne. Mikä ihme paikka onkaan golfkentälle. Sen tos on tollanen golf-auto. Kerätään nyt vielä sitten tonne kotiin ja sitten rupeakin tähän videoon olemaan tässä, että joo. Tosin tämän sarjan nimi varmaan tulee vaihtumahan ja sitten tää on sen sarjan osa ykkönen, et se ei oo enää se perinteinen, oliko se Let's Play Farming Simulator 2013 ja osan nimi ja sitten versio. Ja siis mikä osa se on ja sitten joku höskä sinne perähän. Yritäks mä katton tosta vieräiseltä näytöltä. Niin että et se ei oo näytetään perinteistä Farming Simulator 2013 pelailua. Mutta hetkinen. Toi on osa kolmonen ja aivan joo, tos yhdessä ei oo tätä monesko osassa numeroa. Joo, ei kai se haittaa niin. Nyt en tos olla ihan justi kotona, kotopihalla oho, tai sitten ei. Kääntyykään ihan niin jyrkkää kuin oli tarkoitus saada se kääntyä. No. Joo. Aletaan lopettelee, että juostaan vielä tuonne talolle ja sitten lopetetaan ja niin. No niin, elikkä se olisi tällainen video tällä kertaa. Ensi jakso
Tai ensi kerralla ollaan ton vedontoistila spesiaali osa kakkoses ja niin, niin mä jatkaa tykätkää, kommentoikaa, kattokaa suomalaisia pelivit-kanava, mut se oli sitä tällä kertaa, moi!